Ja nyt olen tässä Hakaniemen torin varrella. Ja tarkoitukseni on varastaa auto. Sillä mähän en tällä kerralla kävele. Ja julkisiakin kulkuneuvoja käyttää vaspurgut, hullut ja muut ulkomaalaiset. Ei ne poliisitkaan välitä kattoo että haalamme vanhassa ammatissa taas. Ja näissä pitää tietysti muistaa ja katsoa aina just tällaisia varashälyttimiä, onko niissä. Niille lähtee vittumainen ääni ja sitähän ei haluta. Ja tässäkin on sellainen, no niin, tässä on vanhaa Sakemanin työtä. Paskan värinenhän tää on. Tässä ei ole mitään. Eli ensin kokeillaan Karpon niin sanottua varmaa ajuuttuu. Aukeeko T-lusikalla ovi. Ei kyllä Führerin auto näköjään niin kovaa tehty, että äänen T-lusikkaa edes menee. Eli käytän aina jakoavainta tai samaa yleisavainta viikinkien tapaa. Kattoo vähän täältä. Punaiset yhteen, valkoiset yhteen. Noin. Ja vanha varas Toni Halme. Ja poliisihan ei näy missään. Riittävästi hyviä tulee. Päivää. No kun mä olin tossa kafemiinassa äsken, kun hirveen karpaa, se meni tossa, ryösti auton, potkas ikkunan sisään ja lähti mulle ajelemaan. Ja vanha ruskea 220 Mersu taisi olla. Joo. Lähti tonne Itäväylälle päin. Ihan just 5 minuuttia sitten. Mä en itse nimeä antamaan nimettömänä jäin. No sellainen se oli, se on topparotti tai russet jotain luki siinä selässä ja oli varmaan kuule 2 metrinen ja 150 kiloinen kaveri. Oli niin hirveä karpaasi, että en mä sitten lasitu todistele. En rekkari, en nähnyt, se on näyttää seissyt siinä vähän aikaa. Ja vanha malli, ne 220. Selvä. Joo, olkaa varovaisia sen kanssa. Moi. Näin. Nyt on poliisilla tietoa. Katsotaanko taitoa ja etsintä halua ollenkaan. Tässä sitä vaankin mennään Itäkeskuksen poliisilaitokseen ohi. Ja tietysti syö munkkikahvia kafe Hanasillalla. Rikokset ei kiinnosta. Ja kaupunkikin loppua. Ei muuta kuin munamankeli jäiseen museoon. Vielä on ja pysyy perkele.